Eli täällä Amussa haastattelussa Johannes Holopainen Tuntemattoman sotilaan lehdistönäytöksessä ja näyttelet elokuvassa Kari Luotoa, niin kertoisitko tietämättömille, että millainen mies on kyseessä? Kari Luoto on nuori helsinkiläinen opiskelija, joka opiskelee lakia, mutta sitten siinä vaiheessa, kun tarina alkaa, niin koska tilanne on mikä on, niin päättänyt ruveta upseeriksi. Joo. No sitten Tuntemattomasta sotilasta on julkaistu aiemmin kaksi kirjaa ja elokuvaversiota, niin millainen sun suhteessa tähän ilmiön oli ennen elokuvan päätymistä? Se oli tuttu teos sille, että mä oon niinku käsitellyt sotaa aikaisemminkin teatteriviiseissä ja tolleen. Mutta siis lapsena mä olin sen lukenut peruskouluikäisenä ja silloin niinku pidin siitä kovasti, koska muistan vain sen, mä ajattelin, että sota on jotain, mitä isovanhemmat oli kokenut ja sitten se tuntui, että se on joskus tosi kauan sitten ollut. Silloin mä muistin sen kirjan aina sieltä hyllystä silleen, että toinen kertoo siitä. Ja sitten joskus sitten, kun oli sen verran vanha tuskas alkaa lukea sitä, niin se oli niin tosi jännittävää ja tosi hauskaa ja tosi niin kuin surullista lukea sitä. Ja sitten se on tietenkin jäänyt siitä mieleen ja sitten sitä on niin kuin nähnyt mitä teatterissa näin. Se oli se lähtötilanne. Joo, miten sitten kuvailisit tätä sun omaa hahmoasi verrattuna näihin muihin versiointeihin? Että mitä samaa tai mitä eriä siinä on? No, semmoinen ehkä siinä on, että Karjulla on paljon semmoista nuoren ihmisen idealismia ja semmoista toivoa ja uskoa tulevaisuuteen ja haluaa tehdä oikein, niin sitäkin tavallaan tänä päivänä niin kuin käsitellään vähän eri tavalla. Koska se, niin kuin siihen on etäisyyttä näihin tapahtumiin ja myös siihen sen ajan idealismia on sen verran etäisyyttä, että sitä niin kuin sillä voi objektiivisemmin käsitellä. Ja sitten myös sekin, että sitä ehkä senkin myötä niin on nyt tuotu enemmän esiin sitä Kari Luodon henkilöä tässä elokuvassa kuin aikaisemmissa tulkinnoissa. Joo, no sitten vähän jokerikysymyksenä. Minkä hahmon tässä elokuvassa niin kun näet oikeassa elämässä itselle samaistuttavimpana? Kyllä se Kari Luoto on. Joo. No, millaista sitten oli työskennellä Louhimiehen ohjauksessa? Tosi hienoa ja Aku loi kyllä meille tosi hienot olosuhteet siihen, että me saatiin sitä ja paljon luottamusta antoi meihin ja se on tosi tärkeää, että se luottamus on yhteistyössä, että oli niin kuin yhteinen ajatus, mitä lähdetään tekemään ja sitten siihen sai niin kuin antaa kaikkeensa. Joo. Miltä sitten tuntuu olla mukana näin suuressa projektissa, joka jää mahdollisesti elämään myös tuleville sukupolville? Se tulevaisuutta he voivat tietää ennalta, että mitä itse on kokenut tai itselle henkilökohtaisesti ollut tärkeää käsitellä tätä aihetta. Uskon, että se on niin kuin myös muille ja toivon, että minusta on tärkeää, että yhteistä historiaa käsitellään ja se niin kuin yhdistää meitä ja auttaa meitä ymmärtää tätä päivää paremmin ja lähentää toisiamme. Se on mun toive. Joo, no sitten ihan loppuun kysyisin vielä elokuva ja Suomi 100 juhlavuoden tiimoilta, että mitä suomalaisuus sulle oikein merkitsee? Sellainen vaikea kysymys. Niin. Siis suomalaisuus on niin syvällä identiteetissä, että on niin kuin suomalainen ja se on niin kuin semmoista tosi voi sanoa. Jotenkin se on siinä maisemassa on semmoista niin kuin luottamusta ja niin kuin heikomman puolustamista ja hyvyyttä ja semmoista rakkautta. Joo, hyvä vastaus. Kiitos oikein paljon haastattelusta ja onnea elokuvan pariin. Kiitos. Menkää katsomaan.